Parhaat käytännöt 2012 kilpailun finalistien esittely. Leader, oiva paikallisteko. Amazing Lande. Hankkeessa nuoret ovat luoneet tapahtumia omista ideoistaan ja lähtökohdistaan 9 kunnassa Keski-Suomessa. Mukaan on kutsuttu oman ja lähikuntien 13-24-vuotiaita nuoria, joista on koottu 10 hengen tiimejä. Keskeisiä innoittajia suunnittelussa ovat olleet seikkailutapahtumat ja sarjat. Amazing Lande-hankkeen tarkoituksena on ollut laajentaa nuorten käsitystä leader-toiminnasta muun muassa vierailemalla rahoitusta saaneissa kohteissa. Työn tuloksena oleva Amazing Lande-tapahtuma on järjestetty nyt 2 vuotena peräkkäin. Jokaisella paikkakunnalla on ollut 2 Amazing Lande-tapahtumaa, joista toinen leader-toimintaa esittelevä seikkailu nuorille ja toinen vapaamuotoisempi nuorten itsensä ideoima tilaisuus valitsemalleen kohderyhmälle. Tapahtumissa on muun muassa laskettu koskea, laskeuduttu köydellä näkötornista, ammuttu värikuulia ja laulettu yömyöhään SingStaria. Hankkeessa on ollut mukana lähes 200 nuorta. Tapahtumien osallistujamäärä oli 10-30. Hanke on tuonut arvoa nuorisotyölle, joka monessa pienessä kunnassa on jäänyt pahasti säästöjen jalkoihin. Samalla on otettu kaikki ilo irti maaseutuympäristöstä, jonka arvoa nuoret eivät välttämättä itse ole huomanneet. Hankkeen toteuttaja, Saarijärven kaupunki, rahoittaja, Maaseudun kehittämisyhdistys Viisari ry.